Eli mä olen Tero Kaleva ja yhtiö, jossa olen töissä, on STE Analytics Oy. Eli tuo STE-kirjainyhdistelmä tulee sanoista System Thinking Europe. Ja mä tuohon alkuun kerron sitten muutaman sanan tuosta yhtiöstä vaan sen takia, että näette sen minkä takia tämä näkökulma, mitä aion esitellä, niin on meille tärkeä. Eli mä olen varsinaisen karjerin tehnyt metsäteollisuudessa, ollut sen jälkeen johdon konsulttina 6 vuotta Kiinassa, melkein vuoden Uruguayssa ja sitten nyt viimeiset 4 vuotta ollut tästä STE Analyticsillä töissä. Mutta näkyykö tämä hyvin tämä esitys? Kyllä, tänne ainakin näkyy. No niin, hyvä. Joo. Eli yhtiöstä sen verran, että me ollaan konsulttiyhtiö ja meidän ollaan otettu tehtäväksemme, että me ratkaistaan yhtiöille ja nyt ihan uutena alueena myös julkishallinnolle niin ongelmia. Ja me toimitaan Helsingissä, USA:ssa, meillä on myyntikonttori, eli suurin osa meidän asiakkaista edelleenkin on muualta kuin Suomesta, mutta nyt Suomesta on alkanut löytyä sitten enemmän asiakkaita. Tässä on muutamia tämmöisiä viimeaikaisimpia asiakkaita, ehkä erikoisin asiakkuus tai työ, mikä ollaan tehty systeemimalleilla, on Amos Rexin strategia, josta moni voisi todeta, että siinä on onnistuttu hyvin. Jonkun kommentti tosin oli se, että älkää tehkö muille taidemuseoille samanlaista, ettei jonot ole kaikissa sitten samanlaisia. Mutta siinä onnistuttiin aika hyvin. Ja se menetelmä, jota me käytetään, on tämmöinen matemaattinen malli, jolla me kuvataan ihmisten päätöksentekoa. Ja nämä takaisin kytkettyjen järjestelmien matematiikka on varmaan monelle tullut tutuksi tässä viime päivinä, ja tämä differentiaalilaskenta tutuksi siinä kun joku monet tai useimmat nähnyt sen hyödyn, kun näitä epidemian mallinnuksia on tehty. Mekin ollaan siinä osittain oltu mukana. Mutta nämä asiat on todennäköisesti tulossa enemmän ihmisten tai yritysten ja julkishallinnon niin kuin arkipäiväänkin mukaan, että aletaan näitä asioita enemmän kokonaisuuksina näkemään. Ja tässä on oikeastaan mun tämän esityksen avainsanoma on se, että nämä lean- ja systeemimallit tukee toisiaan. Eli laatujärjestelmät ja laatufilosofia ja systeemimallit parhaimmillaan tekee yhteistyötä, jossa lean malleilla tai se mitä lean tuo systeemimalleihin on se, että se tuo sen tarkoituksen ja tavoitteen, ja useimmiten lean järjestelmissä se työn tarkoitus eli se laatu ja se laadun määrittely tulee tosi hyvin esille, ja sitten systeemimalleilla voidaan sitä tavallisten lean työkalujen joitakin rajoituksia ylittää, ja niistä mä oikeastaan kerron sitten tuossa vähän aikaisemmin, mutta tämä on oikeastaan se semmoinen myös itselleni semmoinen tärkeä asia, niin kuin asiakastyössä on havaita niin kuin tämä laatujärjestelmä, tai oikeastaan lean filosofian ja tämän systeemimallin, eli systeemidynamiikan ja lean filosofian välinen yhteys, millä tavalla ne tukee toisiaan, ja mun mielestä ne ei pelkästään tukee toisiaan, mutta että hyödyttää myös toisiaan. Tuossa on sitten muutama sana, se mitä olen itse 80-luvulta asti asiaa seurannut, niin on vähän tätä historiaa ja taustaa vaan siihen, että millä tavalla tämä laadunhallinta ja systeemiajattelu sitten on löytänyt toisensa. Eli tuossa on näitä vähän sukupolvia,
mainintoja näistä, siitä taustasta. Ja toi 80-luvulta lähtien niin se tuo Toyotan kautta, Motorolan kautta, niin se laatuajattelu alkoi kehittyä siihen suuntaan, että se ei ollut enää pelkästään laadun kanssa ja niin kuin ongelmia tai niin kuin virheiden korjaamista, vaan siitä tuli tämmöinen johtamisfilosofia. Ja etenkin 90-luvulla aika vahva sana oli sitten, kun tuli nämä tämmöiset prosessikartat ja siirryttiin ikään kuin toimintonäkymistä prosessinäkymiin, että arvovirtoihin ja semmoisiin. Sitten siellä oli tietysti tuli nämä standardit jatkuva parantaminen ja etenkin se niin kuin havainto siitä, että tai ymmärrys siitä, että kuinka tärkeää on nähdä se miten mikä se laatu on ja sitoissa jollakin tavalla siihen, että millä tavalla asiakas näkee sen työn arvon. Silloin jo oikeastaan 2000-luvun jälkeen niin semmoisia uusia asioita tuli etenkin se Lean Six Sigman mukana, niin turvallisuus, nähtiin mitä hyötyä sitä turvallisuusasian aspektista on, millä tavalla se liittyy laatuun ja sitten myös kestävä kehitys. Eli nämä oli semmoisia asioita, jotka synnytti sitten Lean Six Sigman, jossa myös sitten tämä systeemiajattelu tulee mukaan. Mä kerron sitäkin vähän enemmän tuossa vähän kohta lisää. Mutta sitten tämä kolmas sukupolvi eli 2010 hyvin vahvasti, niin ollaan siirrytty tämmöiseen kokonaisuuden parantamiseen. Pois semmoisesta niin kuin virheiden korjaamisesta ollaan siirrytty tämmöiseen kehittämiseen ja uudistamiseen. Ja siellä tulee mukaan sitten systeemiajattelu, jonka tarkoitus on nähdä niin kuin asioiden välisiä vuorovaikutuksia ja ymmärtää niitä asioita kokonaisuutena. Eli yhtenä hyvänä esimerkkinä mun mielestä lainalaisuuksien ymmärtämisestä on se, että yhtiön kannattaa kehittää myös esimerkiksi henkilöstön motivaatiota, joka useimmiten sitten johtaa parempaan asiakaspalveluun ja parempaan asiakastyytyväisyyteen, ja parempi asiakastyytyväisyys usein sitten parantaa motivaatiota. Että tulee tämmöisiä niin kuin ketjureaktioita, jotka vahvistaa itseään. Tämän tapaisten asioiden oivaltaminen on nyt tullut tähän oikeastaan tämän viimeisen 10 vuoden aikana myös tuohon laadun hallintaan. Eli systeemiajattelu, voi sanoa, että se löytyy jo nyt tuota laadun kehittämisen työkalusta, eli Lean Six Sigmasta, jossa katsotaan asioita kokonaisuutena, eikä vaan korjata vanhoja asioita. Ja siellä löytyy myös sitten työkaluja, jolla saadaan aikaiseksi tämmöisiä simulaatiomalleja, jotka on myös tämmöisen systeemidynamiikan hyötynä tulee se, että voidaan niin kuin nähdä se erilaisten päätösten vaikutuksia pitkällä ja lyhyellä aikavälillä siihen kokonaisuuteen. Mutta oikeastaan tässä on sitten yksi sellainen asia, mikä jos miettii sitä niin kuin historiaa, eli useimmiten yritysten johtamisessa tai toiminnan ohjaamisessakin alun perin katsottiin toimintoja tämmöisinä siiloina, oli myynti ja markkinointi ja katsottiin, että miten se saadaan tehokkaasti toimimaan, miten tuotanto saadaan tehokkaasti toimimaan ja miten sitten hankinta ja logistiikka saadaan toimimaan. Kun ne sitten tuli 80-luvulla tämä prosessiajattelu, lähinnä oikeastaan tuolta Toyotalta, Motorolalta, se, että alettiin nähdä sitten asiakkaan näkökulmassa, että millä tavalla asiakas näkee nämä meidän toiminnot ja millä tavalla ne liittyy toisiinsa. Ja siinä tuli sitten nämä prosessikartat, jossa alettiin katsoa yhtiötä ikään kuin asiakkaan näkökulmasta. Eli oikeastaan sama, mistä Riku jo puhuikin.
Sitten tuo systeemin näkökulma tuli sitten tässä niin kuin 10 vuotta sitten aika vahvasti mukaan ja painotuksiakin tuli olemaan siinä, eli nämä asioiden ja tapahtumien väliset keskinäiset vuorovaikutussuhteet ja tämmöiset, niin tuli alettiin nähdä se, että minkä takia yrityksen kannattaa mitkä asiat epäsuorien kytkentöjen takaa löytyy sitten, mistä löytyy sitten se parempi asiakaspalvelu, mitä ollaan hakemassa. Ja siitä löytyy tietysti ongelmien syyt, nykyiset tulevat syyt, jotka saattaa olla vähän piilossa. Eli toi systeeminäkökulma tuo tämän helikopterinäkymän, mutta se ei, jos miettii sitten toiminnan kehittämistä, niin kyllä toiminnassakin pitää kehittää, jos miettii niin kuin sitä myyntitoimintaa tai tuotantoa tai muuta. Kyllä niitäkin toimintoina täytyy kehittää, mutta että se, mikä tämmöisen systeeminäkökulma tuo siihen lisänä on se, että sitten kun lähdetään kehittämään, niin nähdään selkeämmin se, että mihin asioihin kannattaa panostaa ja missä asioissa saadaan paras hyöty tai niin kuin hyötysuhde sille työlle, jota tehdään. Tässä on oikeastaan yksi semmoinen yksinkertaisettu malli vaan tästä systeemilähtöisestä, eli tämmöinen kausaliteettinäkemyksestä, jota kohti ollaan menossa tämmöistä avoimesta lineaarisesta näkemyksestä. Ehkä tuo, minkä takia tuon korrelaation tuohon pistin, niin kaikki on varmaan kuullut sen, että joskus tämmöiset suorat niin kuin korrelaatioasiat, niin ne ei tutki koskaan sitä asioiden välistä vuorovaikutusta tai suhdetta, eli semmoinen ehkä tunnetuin tämmöisiä korrelaationäkemyksiä on se, että joku totesi vaan sitä, että aikoinaan sitä, että minkähän takia jäätelön syönti ja hukkumiskuolemat liittyy toisiinsa, vaikka niillä ei ole tietysti mitään tekemistä toistensa kanssa, mutta että tilastotieteessä voidaan todeta, että niiden välillä on selkeä korrelaatio. Sitten oikeastaan kun puhutaan projektitoiminnan laadusta, minulla on tässä kaksi esimerkkiä. Mä mietin, että mä voisin muistakin esimerkistä puhua, mutta vaan se antaa vähän taustaa sille, että miten tämä projektitoiminnan laatu ja systeemimallit auttaa toisiaan. Eli tässä on tämmöinen kausaalimalli. Malli eli systeemin näkökulma projektista, projektin läpiviemisestä. Nyt tähän oikeastaan on ottanut sillä tavalla, että tämä laatu on sama kuin aikataulu, budjetti ja tulos. Nyt se, että mikä painotus asioilla on, niin sen jokainen konteksti, tämä on tietyllä tavalla aina kontekstisidonnainen se, että mihin se painotus näissä asioissa laitetaan. Mutta tämmöisen kausaalimallin eli systeeminäkökulman etuna on se, että se siinä nähdään kokonaisuus ja siinä nähdään oikeastaan sitten se, että millä tavalla eri päätökset vaikuttaa siihen kokonaisuuteen, projektitoteutuksen kokonaisuuteen. Ja tässä oikeastaan sitten jos tuosta niin kuin yhdessä keisissä esimerkkinä ottaen, niin toi aikataulupaine on ollut niin kuin se tärkein johtamisen kohde ja sitä ohjaamalla pysytään ohjaamaan sitä kokonaisuutta, sitä rakennetta, eli asioiden vuorovaikutusta toisiinsa. Eli sieltä löytyy sitten nämä tämmöiset niin kuin early indicators sille, että minkä takia, tai ne semmoiset asiat, mihin pitää tarttua, mitkä on semmoiset indikaattoreita siihen, että hei, tässä tulee ongelma, jos ei tähän tartuta nyt tällä hetkellä. Eli siihen saadaan sitten raportointiin ja seurantaan fokusta. Jos se on sitten sen tuloksen hallintaa eli laadun hallintaa, niin se näyttää sitten vähän toisenlaiselta sitten se raportointi, mutta tämä on oikeastaan se
se suurin hyöty systeemin näkökulmasta on se, että nähdään se kokonaisuus ja asioiden väliset vuorovaikutussuhteet. Ja niin kuin meillä yhden asiakkaan toimitusjohtaja totesi, että kyllä se semmoinen kokonaisuuden ymmärtäminen on jokaisen oikeus, esimerkiksi myös projektissa, että jokainen ymmärtää ja näkee sen kokonaisuuden ja se tuo sitten laatua projektiin. Ja tästä oikeastaan tässä niin kuin systems engineering ja systeemidynamiikassa niin se hyöty tulee siitä nimenomaan sitä kokonaisuuden hallinnasta. Tässä on sitten oikeastaan tämmöisen terveydenhuoltoon liittyvän laadun kehittämisen asia, keisi, eli tämä tulee tuolta Oulun yliopistollisesta sairaalasta. Tämä on tehty, tai yhtiö on tehnyt sen jo pitkän aikaa sitten, mutta tämä on mun mielestä hyvin sillä tavalla vähän oikeastaan sillä tavalla kuvaava, että tästä on helppo niin kuin ymmärtää se, että miksi se kokonaisuuden näkeminen kannattaa ottaa, niin kuin Rikukin sanoi jo, että sen suunnitteluvaiheessa jo auttaa silloin siihen, että miten niitä asioita ja ongelmia ratkotaan. Eli tässä on oikeastaan kysymys siitä, että kun kaihileikkausjonosta, jotka oli sallittuja pidempiä ja tehtiin sitten, mietittiin, että millä tavalla se ongelma ratkaistaan, niin oli se, että hankitaan lisää lääkäreitä, leikkaussaleja saadaan leikkauksia lisättyä, niin jono lyhenee. Ja sitten oletettiin, että se jono sitten lyhenee, ja niinhän se sitten lyhenekin. Ja oletettiin, että se jatkuu samanlaisena, mutta näin ei sitten käynytkään, vaan se jono sitten, jonosta tuli vähän muutaman vuoden kuluttua sitten pidempi kuin mistä oli lähdetty liikkeelle. Ja siinä oikeastaan se vastaus löytyi sitten semmoisesta hyvinkin yksinkertaisesta kausaalimallista, joka siihen ongelmaan rakennettiin. Eli siellä systeeminen näkemys kertoo vaan sen, että kun jonot lyhenee, niin siinä tulee tietty aikaviive, mutta kun jonot on lyhyemmät, niin lähetteet, kun huomataan, että jono onkin lyhyt, niin lääkäri lähettääkin pienemmillä jo niin kuin alkavia kaihileikkausongelmien kanssa ihmisiä sinne leikkausjonoihin. Eli lähetteiden määrä kasvaa silloin, kun jono lyhenee. Ja sitten toinen asia on sitten, kun jono lyhenee, sillä on vaikutusta sitten siihen, että siihen kaihileikkaukseen suunnataan vähemmän rahaa, kun niitä ongelmia on sitten muualla enemmän, isompia ongelmia, niin todettiin silloin, että siihen ei nyt enää tarvitse sitten satsata rahaa, ja se silloin, kun jonot on lyhyet ja siihen satsataan vähemmän rahaa, niin sitten lääkärit tekee siitä johtopäätöksen ja miettii, että mistähän löytyy sitten parempia työpaikkoja. Eli lääkärimäärä vähenee ja lähetteet lisääntyy, niin nämä kaksi asiaa oli niin kuin tämmöisiä niin kuin kerrannaisvaikutuksia, jotka sitten syntyi. Eli tämä, kun tämä asia sitten piirrettiin paperille tämmöisenä kausaliteettina, niin kaikki ymmärsi, että no niinhän siinä tietysti kävi ja olisihan se pitänyt ymmärtää, mutta se kokonaisuuden näkeminen ilman visualisointia, niin se ei ole niin helppoa. Mutta tässä oikeastaan se silloin aikoinaan se ratkaisu, joka nyt on liittynyt myös niin kuin nykyisiin leikkausjonoihin, on se, että näihin tehtiin selkeä niin kuin raja-arvon määritelmä, millä raja-arvoilla jonoon saa lähettää potilaita. Ja sitten toinen suositus, mikä tehtiin, on se, että budjetointi pitäisi olla hyvinkin tasaista. Eli kun lähdetään kehittämään niin kuin toimintaa, niin se budjetointi pitäisi olla tasaista ja sen pitäisi kehittyä tasaisesti, mutta että
se taas on paikallispoliittinen päätös, eikä se siihen sitten saatu mitään ohjeistusta. Ei paikallista eikä valtiotasoista ohjeistusta. Yksi semmoinen kaikkien isojen kehitysprojektien laadun haasteena on toimintaympäristön dynamiikka. Ja silloin kun puhutaan tämmöisistä isoista kehitysprojekteista, tuotekehitys, IT-järjestelmät, organisaatio, sitten niin kuin enterprise architecture eli fuusioissa ja muissa, joissa joudutaan niin kuin organisaation, tekniikan ja ekonomian suhteen niin miettimään niitä kokonaisuuksia, niin se dynamiikka, mikä tulee esimerkiksi tekniikan kehittämisestä, se on tosi iso haaste sille. Se, jos miettii sitä, että toimintaympäristö saattaa muuttua sillä tavalla, että kun tuotekehityksessä on mietitty se, että mitä asiakas arvostaa laatuna nyt tällä hetkellä, kun lähdetään kehittämään tuotetta, niin se ei välttämättä, asiakas ei enää vuoden kuluttua arvostakaan samaa asiaa sen takia, että siellä on tapahtunut sitten muutoksia sen toimintaympäristössä ja asiat lähtee muuttumaan. Eli tämmöisten muutosten hallintaan myös tämä kokonaisuuden näkeminen auttaa. Eli tässä oikeastaan ensinnä se, että mitä voisi projektin laatuna niin kuin oikeastaan Riku tästä jo puhukin, että laatua voisi kuvata sillä tavalla, että se lopputulos on hyvä sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. Ja usein tämmöiset niin kuin intuitioon ja nopeisiin ratkaisuun perustuvat päätökset niin ohjaa sille, että on lyhyellä aikavälillä hyvä lopputulos, mutta että pitkällä aikavälillä ei. Palaan tuohonkin asiaan sitten vielä vähän myöhemmin. Tässä on oikeastaan sitten tämmöinen kokonaiskuva, mitä hyötyä systeemin mallinnus tuo kehitysprojektien laadunhallintaan, eli käytännössä niin kuin muutosten hallintaan. Eli se tuo uuden näkökulman tämmöisen rakennekuvauksen, josta nyt oikeastaan noissa keiseissä jo vähän näkyykin siitä. Mutta siellä usein sitten ihmisten tekemät päätökset, asiakkaiden tekemät päätökset, teknologia, toimintamallit ja sisältö ja materia, nämä kaikki asiat kun vaikuttaa toisiinsa, siellä tulee usein tämmöisiä toimintaketjuja ja ketjureaktioita, joilla saattaa olla niin kuin lopullisesti isoja positiivisia tai negatiivisia kerrannaisvaikutuksia kokonaisuuteen. Eli nämä vuorovaikutukset hyvin harvoin on ihan suoraan lineaarisia, että jos tehdään tämä asia nyt, niin se lopputulos on tuo, ja jos ensi vuonna tehdään sama asia, niin se lopputulos on tuo. Näin se hyvin harvoin on todellisessa elämässä. Tässä on oikeastaan myös tuo, mitä jo äsken näytin, niin tämmöisten rakennekuvaus, eli kausaliteettimalli, visualisoi sen projektin, useimpien projektien logiikan ja dynamiikan. Ja kun sitten se tämmöinen projektiporukan kanssa tehdään yhdessä, niin se tuo kaikille semmoisen ymmärryksen siitä kokonaisuudesta. Eli siellä se ohjaa niin kuin tekemään asioita, niin kuin Riku sanoi, ohjaa tekemään oikeita asioita ja keskittymään olennaisiin asioihin. Tuossa on sitten pari seuraavaa kalvoa, niin kertoo vähän siitä, että tästä intuitiopäätöksistä ja päätöksistä ja oikeastaan se, että niin kuin näkökulma tässä on se, että tämä projektijohtamisen ja päätöksenteon laatu, että jos päätöksenteon laatua halutaan parantaa, niin mitä asioita pitäisi tehdä? Eli entistä enemmän, niin kun näitä nopeita muutoksia, transformaatioita ja muita tulee, niin tulee näitä enemmän semmoisia ongelmia, jotka ei ihan niin kuin kokemuksella ja intuitiolla ratkia.
Eli tässä on muutamia tämmöisiä esimerkkejä. Tuo USA:sta esimerkiksi toi taisi olla Los Angelesista toi ongelma siitä, että kun ruuhkat pahenee, niin vastaus on se, että tehdään enemmän kaistoja teille, jolloin autot pääsee paremmin liikkumaan, mutta että sitten toisaalta niin pitkällä aikavälillä kuitenkin se pahentaa niitä traffic jams vaan sen takia, että mitä enemmän kaistoja, sen paremmin tai sen enemmän ihmiset ostaa autoja ja innostuu autoilusta ja pitkällä aikavälillä sitten tullaan entistä pahempiin liikenneongelmiin. Sitten tuossa on se leikkausjono-ongelma ja sitten tämmöisiä ihan tyypillisiä asioita on se, että jos myyntivolyymit pienenee, niin lasketaan hintaa. Ja kun siinä saattaa olla sitten seurauksena, että myyntivolyymit laskee ja hinta laskee, eli joka tulee ihan siitä, että jos myyjän näkökulmasta sitä asiaa katsoo, myyjä huomaa, että hei, hinnat on laskemassa, nyt kannattaa omat varastot laskea minimiin, niin sen takia, että huomenna ostettu tavara on halvempaa kuin tänään ostettu. Ja siitä tulee tämmöinen syklisyys, mikä näkyy hirveän monen tämmöisen raaka-ainetyyppisen teollisuuden markkinoilla, niin sieltä useimmiten hinnat liikkuu syklisesti. 5 minuuttia, Tero. Joo. No oikeastaan tässä on sitten tämmöisen intuitiivisen päätöksenteon ikään kuin ongelmakohtia. Useimmiten tämmöisessä intuitiivisessa päätöksenteossa niin usein ongelmien syitä ongelmien seurauksia koetetaan ratkaista mieluun enemmän kuin syitä. Ja sitten toisaalta on sitten tämmöinen, keskitytään lyhyen tähtäyksen asioihin enemmän kuin pitkän tähtäyksen asioihin, ja sitten useimmiten myös koetetaan sitten löytää syitä ulkopuolisista tekijöistä enemmän kuin sitten omista tekemisistä. Eli milloin me löydetään syylliset ulkopuolelta. Oikeastaan sitten ihan yhteenvetona tässä, niin mitä hyötyä, jos näitä hyötyjä katsoo, niin tämmöisellä kausaalimallilla on se hyöty, että nähdään, kun mietitään ja katsotaan sitä, simuloidaan niitä asioita, niin nähdään ne ongelmakohdat etukäteen. Toinen ehkä tärkeä asia on se, että fokus tämmöiseen olennaiseen löytyy helpommin. Ja sitten löytyy ne pienet toimenpiteet, joilla saadaan tämmöisiä positiivisia ketjureaktioita aikaiseksi. Eli pienillä asioilla saadaan isoja seurausvaikutuksia aikaiseksi. Ja yksi semmoinen erittäin tärkeä, josta saadaan myös positiivista palautetta, että visuaalinen syy-seurausmalli on myös erittäin tehokas kommunikointiväline, ei pelkästään esimerkiksi projektin henkilöstön kesken, vaan myös niin kuin sidosryhmille siitä, että näin me se asia nähdään, ja tämän takia näitä asioita tehdään tässä, ja tämän takia ollaan valittu nämä tärkeimmäksi asiaksi, joita seurataan. Tässä oikeastaan englannin kielellä vähän sama asia, mitä en ole vain ehtinyt suomen kielellä vielä kääntää. Mutta oikeastaan tuossa vielä sitten tämmöinen asiakaslausunto, eli mikä varmaan hirveän usein pätee niihin asioihin, mitä ollaan asiakkaille tehty, on, että suurin ero menneeseen on ollut muutos ajattelutavassa. Eli se, että ollaan tehty ja ratkaistu ongelma, niin se samalla on muuttanut sen yrityksen tapaa suhtautua asioihin, ongelmiin. Eli se ajattelutavan muutos on ollut se tärkein asiakashyöty, mitä monet meille on sanoneet. Eli tämä, jos niin kuin tässäkin tapauksessa tämän asiakaspalautteen, niin alkuperäisellä kielellä se oli der größte Unterschied ist die Denkweise. Mutta tässä oikeastaan nämä, mitä halusin puhua.
ja sitten olisi vuoro kysymyksille. Hyvä, kiitos Tero. Nämä on aina mielenkiintoisia nämä systeemiajattelujutut ja mun mielestä niin kuin hyvin alihyödynnettyjä esimerkiksi tässä projektimaailmassa ja projektien ohjauksessa, mutta palataan siihen myöhemmin. Eli Leena, jos sulla olisi tähän kommentteja kautta kysymyksiä. Joo, kiitos ja kiitos Tero hyvästä esityksestä. Sitten siinä on pari kysymystäkin. Ehkä sellainen yhteinen kiinnostuksen kohde tuntuisi olevan sellainen ennakoiva asiakaslähtöisen tai asiakaskeskeisen laadunhallinnan kehittäminen ja mittaritkin tuli siellä esille. Järjestelmä täytyy olla rakennettu, sitä täytyy käyttää ja sitä täytyy ylläpitää. Ja jos joku näistä kolmesta ikään kuin ontuu liiaksi, niin se ei niin kuin noista kolmesta näitä kulmioita on paljonkin voi esittää, mutta että rakennettu, käytetty ja ylläpidetty, niin on yksi sellainen. No nyt sitten, jos vähän jatkaisin sitä edellistä, niitä edellisiä kommentteja tästä tutkimisesta, niin mittareita voi asettaa, sitten kun mittarit on asetettu, niin silloin on kysymys jo siitä ylläpidosta. Eli jatkuvasta parantamisesta, jatkuvasta laadunvarmistuksesta ja ihan laadunvalvonnasta. Mutta että ennakoivassa ne asiakaskeskeisessä laadunhallinnassa pyritään sillä tutkimisella pääsemään siihen tosiaan sen tuotteen performointiin koko sen niin kuin käyttökaaren aikana tai sen asiakkaan polun aikana. Ja löytämään sieltä niitä kehitettäviä oleellisempia seikkoja tai oleellisempia vaikuttavia seikkoja. Ja aina ne minimiseikat ei ole ehkä niitä keskeisimpänä näkyviä. Ne voi olla sellaisia ikään kuin ei niitä maalin tekeviä, vaan niitä niin kuin maalisyötön antavia ikään kuin tekijöitä. Ja niistä, osa niistä on sellaisia, joista voi suoraan tehdä sitä rakentamistyötä ja sitä asiakaslähtöistä laadunhallintaa, jolla tehdään laadun suunnittelu ja laadun tuottaminen. Ja sitten osa niistä on sellaisia, joista voi asettaa mittareita. Josta sitten tulee tätä ylläpitävää voimaa. Ja me ollaan aikaisemminkin keskusteltu, että system engineering lähestyminen on tapa toteuttaa laadunhallintaa. Laadunhallinta ei missään nimessä ole niin kuin system engineering kanssa millään lailla niin kuin vastakkainasettelupotentiaalissa ei ainakaan saisi olla. Minä luulen, että silloin ne vaikuttavat tekijät on aivan jotain muuta kuin se oleellinen ydin. Eli systems engineering lähestyminen on niin kuin se toteuttaa laadunhallinnan tavoitteita. Ja tässä täytyisi tosiaan tutkia ja tunnistaa sitä omasta tapauksesta siellä vaikuttavia tekijöitä. Mikään tällainen kaupallinen tai hyvin pinnalla oleva ismi tai tällainen tapa toimia, vaikka niissä on valtavasti hyvää ja jotkut niistä on äärimmäisen menestyneitä, niin ei siltikään ennusta sitä uniikkia tilannetta täysin. Niitä voi käyttää työkaluina, niitä voi käyttää lähestymisenä, mutta mä edelleen painotan sitä, että ottakaa niihin sidosryhmiin, keskeisimpiin sidosryhmiin ja siihen asiakkaaseen yhteyttä sillä tavalla, että menette sinne. Se tietenkin vaatii asiakkaankin aikaa, mutta katsomaan sitä polkua ja tutkimaan sitä, mikä täällä
mitkä asiat täällä vaikuttaa, mitä voisi ikään kuin perfektoida. Ja tämä, että esimerkiksi oli siellä oli Teron esityksessä esimerkiksi tämä kausaliteettimalli kalvolla 19, se oli aivan loistava ja oivaltava. Se on yksi sellainen, mitä voi käyttää esimerkiksi työkaluna siinä, kun lähdette tutkimaan sitä omaa projektia tai toimintaa. Ja se, että haetaanko niin nopeata tulosta vai haetaanko pitkän aikavälin tulosta, niin pointti ei oikeastaan, molemmat käy, jos se on teidän tavoitteiden lähtökohta. Mitä te olette kulloinkin, mikä se problematiikka on, mikä on tavoite, mikä on diagnoosi, ja kunhan se on tietoinen. Ratkaisu voi olla joskus vaikka se, että emme tee tälle mitään, mutta se pitää olla perusteltu ja tietoinen. Joten molemmat tavallaan, että kunhan tiedätte, että mitä he sitten ottaa, osaamista ja missä vaiheessa, minkälainen osaaminen on kriittisintä. No aika ja raha on tietenkin resursseina aina se, mutta me keskitytään niihin ehkä vähän liikaa, kuten tuossa aiemminkin. Sitten mä toivoisin, että te voisitte antaa palautetta järjestäjille siitä, että mihin aihealueeseen te haluaisitte, että tulevaisuudessa pureuduttaisiin enemmän konkreettisesti, mistä olisi teille hyötyä eniten. Joo. Tässä ehkä taas. Kiitos. Hyvä. Kiitos, Leena. Tuolla on pari kysymystä, toinen taas mennä Rikulla, toinen Terolla, mutta mä ehdotan, että palataan niihin tässä keskustelussa. Mä esitän tässä nyt vielä tämän meidän keskustelun NS-säännöt tässä. Eli nyt jos tämä näkyy kaikille, niin eli nämä samat, mitä tässä alussa käytiin, eli lähtökohtaisesti mikrofonin mutella videokuva pois, jotta saadaan tämä kaista käytettyä tehokkaasti. Ja sitten voitaisiin näitä puheenvuoroja pyytää tällä tavalla viittaamalla, kun täältä löytyy tämä kädenkuva, niin painatte siitä, niin sitten tuonne ilmestyy viittaajan kohdalle käsi ja seuraillaan täältä sitten, kuka on viitannut, ja jaetaan puheenvuoroja sitä kautta. Ja tietysti puhuja voi halutessaan laittaa videokuvan päälle, ja voitte samalla kirjoitella tänne chattiin edelleen kysymyksiä, seuraillaan sitäkin, ja yritetään pitää kompaktina puheet, jotta pysytään aikataulussa. Ja mä voisin aloittaa oikeastaan tämän keskusteluosion omilla ajatuksillani, että mun tämä laadunhallinta-ajattelu on, mä oon periaatteessa niin kuin projektitaustainen ja insinööritaustainen ihminen, joka on niin kuin ollut kyllä projektien kautta laadunhallinnan kanssa tekemisissä, mutta se ei ole ikinä ollut mulle semmoinen niin kuin pääala tai pääosaamisala. Niin mun lähestymistapa on semmoinen hyvin insinöörimäinen. Ja se, mihin mun mielestä nämä perinteiset, minun ymmärrystason perusteella, niin perinteiset laadunhallintamenetelmät ei sillä tavalla pääse pureutumaan, on nimenomaan se sellainen kompleksisuuden ja rajapintojen hallinta. Eli kun suunnitellaan jotain, ei sen tarvitse edes olla hirveän mutkikas kokonaisuus, niin sinne syntyy yllättävän paljon niitä erinäköisiä rajapintoja. Ja se, että miten niitä sitten hallitaan, niin se projektin lopputuotteen laatu on hyvin paljon kiinni siitä, että miten ne tunnistetaan ja miten niitä pystytään hallitsemaan, näitä rajapintoja. Koska jos siellä unohtuu jotain rajapintoja, niin se voi hyvinkin pahasti kärsiä se lopputulos sitten.
Ja se on myös se, semmoinen osa-alue, mihin mun mielestä semmoinen perinteinen projektihallintakaan ei oikein pääse käsiksi. Eli tämä olisi niin kuin tämmöinen sekä se itse systems engineering että sitten myös tuo systeemiajattelu ja näiden tämmöisten riippuvuuksien etsiminen olisi mun näkemyksen mukaan yksi työkalu löytää näitä rajapintoja ja sitä kautta saada parannettua laatua. Terolla näkyy olevan tähän heti kommentti. Joo, mä olisin oikeastaan kommentoinut tuohon mitä Leena puhui tästä asiakkaan ymmärtämisestä, niin hirvittävän usein meilläkin, jos me lähdetään ratkomaan ongelmia, niin tämmöinen laatuajattelu tuo usein sen kokonaisuuden taustan sieltä esille, kun asiakaskeskustelussa oppii kysymään semmoisia asioita, että mikä se on tämän ongelmanratkaisun tarkoitus, mitä varten tätä pitää tehdä. Siitä useimmiten lähtee hyvinkin syvällinen keskustelu niistä tausta-asioista, josta sitten löytyy näitä toisiinsa vaikuttavia asioita. Ja nyt oikeastaan ihan tämmöisiä yksinkertaisia asioita myös, kun moni teistä on energiateollisuudessa, niin kun asiakas haluaa energiaintensiivisessä teollisuudessa, asiakas haluaa suojautua niin kuin hintamuutoksilta, niin se niitä hintamuutoksia tietysti voi simuloida koko ajan ja miettiä ja katsoa sitten siitä, että missä on todennäköisesti tulee tämmöinen hintamuutos vastaan ja millä tavalla siihen kannattaa sitten suojaustoimenpiteillä tarttua. Mutta siihen sen kokonaisuuden niin kuin ikään kuin asiakkaan näkökulmasta oppii näkemään siitä, kun asiakkaan kanssa käy syvällisen keskustelun siitä, että mikä sen toiminnan tarkoitus on, että mitä varten sitä tehdään. Ja tämä on hämmästyttävän usein, niin siitäkin keskustelusta asiakas saa paljon itse ja alkaa nähdä sitä asiaa vähän laajemmin kuin mitä ovat ehkä johtoryhmässä aikaisemmin ajatelleet. Mutta tämmöinen hyvä asiakaskeskustelu ja justiin tämmöiseen niin kuin keskustelua tarkoituksesta ja muusta sitten pitää lyhyt ja pitkä aikaväli ja tämmöiset asiat, kun niitä tuo siihen keskusteluun niin, ja niitä kirjaa, niin se on se tapa, millä tämmöisiä kausaliteettimallejakin saa hyvin synnytettyä. Siinä oli kommentti. Leena, sulla oli vissiin tähän sitten vastaus tai kommentti. Joo, mä en ole ihan varma, oliko siellä jollain muulla käsi pystyssä ennen mua, mutta Terolla ainakin, mutta Tero voi laittaa käden alas. Niin joo, kyllä näitä asiakaskeskusteluja ja hyviä, rauhallisia, oikeat ihmiset paikalla ja säännöllisiä, nämä on tärkeitä, koska ne on jo niin kuin viestinnän ja vuorovaikutuksenkin, että se viestii, että me sillä on väliä ja me arvostamme sitä. Mutta että päästäkseen siihen kiinni konkreettisesti, että miten se teidän palvelu ja tuote voitaisiin perfektoida tai miten se niin kuin suoriutuu ja tuottaa arvoa asiakkaalle, niin asiakas ei välttämättä itsekään sitä näe, eli ainakaan yksin. Eli synergia, se että siinä on asiakas mukana ja te toimittajina tai tekijänä mukana, tuotteen tekijänä ja suunnittelijana, niin mukana siinä, että sitä tutkitaan, mennään sinne katsomaan, että miten tämä asia nyt sitten joko ihan konkreettinen laite, tuote tai palvelu toimii, niin sinne pitäisi päästä. Ja sitten pitäisi päästä tutkimaan. Tietenkin hyvä asiakassuhde
täytyy luoda, asiakas ei muuten ehkä päästä. Mutta että joka tapauksessa, että siellä pystyisi olla tutkimassa sitä asiaa. Ei sitä akateemisesti korkealentoista tarvitse tehdä, vaan olla niin kuin sen konkretian äärellä, että mikä on oleellista ja mikä näyttää vaikuttavan, ja mihinkä pystytään vaikuttamaan, niin se kontribuoi hyvään laadun suunnitteluun, ja sillä voisi tehdä sitten tällaista ennakoivaa asiakaskeskeistä laadun tuottamista ja laatusuunnittelua. Sitten ehkä tuosta oli vielä tuosta systems engineeringin ajatuksesta laittaa enemmän aikaa suunnitteluun, niin se pääperiaatehan siellä on, että se, että laitetaan enemmän aikaa, maltetaan laittaa enemmän panosta ja aikaa siihen suunnitteluun ennen tota toimintaa, niin että se lyhentää sitä kokonaisaikaa. Monesti saattaa olla sellainen käsitys, ja joskus se on jopa totta, että okei, voidaan me saada se suoritus noin lyhyeksi, se toimittaminen ja tekeminen sitten noin lyhyeksi, jos me käytetään noin tavattoman paljon aikaa eka suunnitteluun, ja että se kokonaisuus ei kuitenkaan olisi lyhyempi ajallisesti. Mutta aika ei ole kaikki, niin kuin tuossa aiemminkin jo esittäjä totesi, eli sieltä se laadukkuus sitten tulee sieltä hyvästä suunnittelusta. Hyvä, kiitos. Laita Leena säkin käsi alas sitten, niin huomataan paremmin uudet. Eli täällä oli, nyt jos ei ole tällä hetkellä, okei, Tero, sano vaan. Avaan tuossa mikrofonin, joo. Oikeastaan tuossa kommenttina vaan se, että justiin se semmoinen ikään kuin laadukkaan keskustelun käyminen, niin se on tärkeää sen takia, että se koko tämä systeemimallinnus ja ylipäätänsä syy-seuraussuhteet tulee esille vasta sitten, kun ymmärtää asioita hyvin. Ja oikeastaan semmoinen tavoite tämmöisen asiakaskeskustelun laatua, jos katsoo siitä näkökulmasta, niin se ymmärtäminen on aika keskeinen asia. Ja siihen pitäisi pyrkiä. Silloin ymmärtämisellä on, niin taas jos miettii sitä, että mitä paremmin niitä asioita asiakas itsekin oppii ymmärtämään ja sitten toimittajana pystyy ymmärtämään niitä asioita, niin se ymmärtäminen on sillä tavalla keskeinen asia, että sillä on taas monia seurausvaikutuksia moniin muihin asioihin. Joo, kiitoksia. Sitten täällä oli, tämä on varmaan Rikun esitykseen tullut jo tämä kysymys näistä palauteluupeista, eli miten mielestäsi ne kannattaisi rakentaa, vertaa toteavat ja diagnosoivat. Olisiko tähän Rikulla kommenttia? Joo, kiitos Leena Krekolan kysymys, ja sitten siellä on Tapio Laineenkin kysymys, johon varmaan joo, voin kommentoida. Niin kertoo, eli kuinka mittareita käytetään siten myös tekemisen parantamiseen, eikä vain pelkästään kuluvan tekemisen arviointiin tai tuotteen laadun varmistamiseen. Tuo on jo erittäin hyvä kysymys, että miten nämä mittarit parantaa myös tätä tekemistä. Joo, ole hyvä, Riku. Kiitos. Leena Krekolan kysymykseen, en tiedä, vastaanko oikeaan kysymykseen, mutta mä mietin tätä asiaa niin, eli jos kysymys tarkoittaa niin kun näitä palauteluuppeja taikka niitä, jos sillä tarkoitetaan niitä mittareita, että minkälaisia mittareita pitäisi käyttää, eli halutaanko vaan tunnistaa, että meillä on joku ongelma, vai halutaanko me sillä mittausdatalla päästä käsiksi myöskin sitten siihen, että mistä siihen syy-seuraussuhteeseen, josta tuossa edellä puhuttiin, niin tässä on tämmöinen Inkosen
jäsenilleen tarjoama informaatiopaketti, jonka nimi on Technical Measurement Guide, ja tämä on Inkosen jäsenille ihan ilmaisesti saatavissa. Inkosella on paljon muitakin tämmöisiä oppaita ja informaatiopaketteja, joissa on paljon hyvää informaatiota, mutta tässä voisi olla ehkä yksi vastaus tähän asiaan, eli systems engineering maailmassa tunnistetaan näitä mittareita eri tasoilla, eli meillä voi olla sillä sidosryhmien tarpeiden tasolla niitä ylätason mittareita, tämmöisiä, joita kutsutaan measures of effectiveness. Ja tässä esimerkissä nyt, joka on tämmöinen satelliittiesimerkki, niin sillä halutaan tämmöinen käyttöaika siellä avaruudessa kiertoradalla kuin 8 vuotta, eli sillä olennaisimmalla sidosryhmällä tai asiakkaalla, miksi sitä nyt halutaan kutsua, niin on tarve saada satelliitti toimimaan 8 vuotta. Ja tietysti sen mittaaminen, mehän toki voidaan mitata sitä, mutta se tapahtuu varmaan enemmän ja vähemmän jälkikäteen se, että oliko se 8 vuotta vai oliko se jotain muuta, että se ei välttämättä niin kuin auta sitten kuin tuleviin projekteihin sitten se indikaatio, että täyttykö se sitten loppujen lopuksi se asia, mutta se, että meillä on sitten niin kuin siellä alemmilla tasoilla on sillä järjestelmätasolla, systems engineering käyttää termiä measures of performance, eli tämmöisiä suorituskykymittareita, joilla mitataan niitä keskeisiä suorituskykyominaisuuksia, joita me ollaan sitten siinä arkkitehtuuri ja järjestelmäsuunnittelussa sitten pystytty sille tunnistamaan. Tässä tapauksessa yksi niistä on tämmöinen propulsion capacity, eli joku kyky tehdä tämmöisiä korjauksia siellä kiertoradalla. Eli että pysytään siellä kiertoradalla, kun muuten tullaan varmaan sitten riippuen missä ollaan kiertoradalla, niin tullaan aina alaspäin. Se on varmaan sitten jo hiukan konkreettisempi asia sieltä, että jos me tunnistetaan, että tämä ongelma johtuukin sitten esimerkiksi siitä, että meillä ei olekaan riittävää kapasiteettia tehdä näitä korjauksia. Siihen toki voi vaikuttaa noin muutkin asiat, akkukapasiteetti ja nämä aurinkoenergiakeräimet sitten sieltä tässä esimerkissä. Mutta sitten sitä me voidaan pilkkoa vielä, kun me tunnetaan se meidän toteutus, niin me tunnetaan, että mitkä asiat vaikuttaisi sitten siihen ratakorjauskykyyn sitten siellä, niin täällä nyt esimerkiksi on näitä alimmalla rivillä näitä mittareita tai ominaisuuksia, joita haluttaisiin mitata, ja näitä kutsutaan nyt sitten systeemin ensin puolella technical performance measures, eli ne on sitten niitä hyvinkin yksityiskohtaisia teknisiä mittareita. Ja tässä tapauksessa nyt sitten olisi esimerkiksi se tämän polttoaineen säiliötilavuus, polttoainesäiliön tilavuus, että paljonko sitä pitää olla, jotta nämä korjaukset pystytään tekemään. Eli toteamiseen varmaan riittää silloin ylemmänkin tason mittarin seuraaminen, mutta se, että silloin varmaan se taso on vasta sitten se, että pystytään tunnistamaan, että nyt täytyisi tehdä jotain, ja ehkä sen verran, että se liittyy johonkin asiaan, mutta ei välttämättä sit riitä päätöksentekoon vielä sit perusteita siihen, että täytyykö korjata sitten jotain, mitä yksittäistä ominaisuutta meidän täytyy korjata. Eli käytännössähän toi varmaan tarkoittaa, että jos halutaan saada päätöksentekoon riittävästi dataa, jolla pystytään ihan oikeasti diagnosoimaan ja vaikuttamaan niihin syihin, niin silloin meidän täytyy myöskin ymmärtää se meidän järjestelmän toiminnallisuus. Eli käytännössä tämä vaatii tämmöistä ominaisuuksiin pohjautuvaa hierarkkista arkkitehtuurinäkymää, jossa nämä keskeiset ominaisuudet on kuvattu, ja sen jälkeen me voidaan sitten tunnistaa, että mitä meidän sitten pitäisi mitata. Mittaaminenhan aina maksaa, että kaikkia asioita ei varmaan voida
voida millään mitata, että sitten täytyy pystyä tunnistamaan, että mitkä niistä on niitä olennaisia. Mä en tiedä, vastasiko tämä Leena Krekolan kysymykseen. Kyllä, kiitoksia. Tämä oli juuri se, mitä hain. Hyvin vastattu. Kiitos. Papukaijamerkki. Katsotaan sitten. Mä jaan tuosta vielä uusiksi. Se hävitti tuon jakamisen, kun mä vaihdan nyt sitten Tapio Laineen kysymyksen osalta. Niin. Näytetään nyt tollain. Se nyt ei ole esitysmuodossa toi, mutta varmaan siitä ehkä näkyy. Tuossa mun esityksessä oli Tapion kysymyshän oli se, että kuinka mittareita käytetään myös niin kuin sen tekemisen, eli varmaan tarkoittaa niin kuin sen laatujärjestelmän parantamiseen, eikä vaan pelkästään sen kuluvan projektin tai tuotteen laadun varmistamiseen. Ymmärsinkö mä Tapio oikein? Ymmärsit ihan oikein. Niin. Tässähän se haaste varmaan on just se, että jos meidän mittarit on siellä, jos me mitataan sitä tuotetta, ja vaikka se tuote ehkä olisikin sama eri projekteissa, niin silloinhan välttämättä ne ei ole niin kuin yhteismitallisia ne mittaustulokset, jolloin vaikka sitä mittausdataa kertyisikin useammasta eri projektista, niin sitten se voi olla hankala sanoa, että jos niissä on hyvin erilaiset driverit, eli se laatu, taikka se onnistuminen tarkoittaa siinä sen tuotteen osalta erilaisia asioita, niin silloinhan ne ei ole tosiaan välttämättä yhteismitallisia, se ei vie meitä kauhean paljon eteenpäin. Et niin kauan tietysti, kun ne laatukriteerit näissä eri projekteissa on mahdollisimman yhteneväiset, niin silloinhan niitä voidaan käyttää varmaan niitä tuotettakin mittaavia mittareita siihen niin kuin prosessin laatujärjestelmän ohjaamiseen, että jos me aina epäonnistutaan jossain asiassa siellä tuotteen ominaisuudessa, niin silloinhan me varmaan voidaan todeta, että meillä on ehkä siellä prosessissa jotain vikaa, mutta sitten mulle niin kun sulla on Tapio varmaan paljon enemmän kokemusta näistä kuin mulla, mutta siis se mikä mulle tulee mieleen on se, että jos me löydettäisiin sitten tiettyjä mittareita sieltä itse prosessista ja et silloinhan ne voisi olla enemmän yhteismitallisia, ja mulle tuli esimerkiksi mieleen tämmöinen trendiasia, että jos me jatkuvasti todetaan, että meillä tietyssä suunnittelukatselmuksessa, olkoon nyt sitten vaikka tuossa tuo PDR-katselmus, mikä nyt kullakin mitäkin se tarkoittaa, että jos me todetaan, että siinä vaiheessa meillä on aina, vaikka tässä esimerkissä, niin näistä sidosryhmävaatimuksesta validoimatta näin ja näin paljon, niin silloinhan se tarkoittaisi varmaan, että meidän täytyisi sitten jatkossa suunnitella niin kuin se taso korkeammalle, että me todetaan, että kun se on ollut aina näin matala, niin sitten lopputuloksella me ollaan epäonnistuttu tämmöisessä ja tämmöisessä asiassa, niin sitten voisiko ajatella, että korjaava toimenpide olisi sitten sen tavoitetason nostaminen, että meidän pitäisikin käyttää enemmän vielä sitä resurssia ja panostusta siihen, että me pystyttäisiin validoimaan suurempi osa niistä sidosryhmävaatimuksista siihen PDR:ään mennessä, että olisiko se niin kuin semmoinen ikään kuin laatujärjestelmän kautta tuleva ohjaus näille projekteille, että kun me aina ollaan oltu tässä vähän niin kuin jälkijunassa tässä vaiheessa katselmusta, niin sitten pitäisi järjestäen projekteissa sit panostaa enemmän siihen alkupäähän. Tämmöinen mulle tuli mieleen, en mä tämän parempaa vastausta keksinyt. Joo, kiitos. Hyvä vastaus. Tässä nyt ei ole kysymyksiä ilmaantunut eikä kysyjiä, mutta mä ehkä tuolla nämä Petterin kommentit chatissa, että nämä nykyaikaiset toimintajärjestelmästandardit pyrkii pureutumaan hyvin paljon samoihin asioihin kuin mitä tämä systems engineering ja varmaan systeemiajattelu, että asia varmaan on niin, että ne
ongelmat on kaikille yhteisiä ja niihin on tietyt ratkaisut, mihin tavallaan sitten ne olemassa olevat ongelmat ajaa kohti niitä ratkaisuperiaatteita ja malleja. Ja nyt täällä on sitten tuli Pekka Luoma, jolta kysymys, että kuinka Agile Development -periaatteet ja työkalut istuvat yhteen Systems Engineeringin periaatteiden kanssa. Mä voin omana näkemyksenä sanoa, mehän on nyt hieman pohdittu täällä meidänkin projektiympäristössä tätä Agile-maailmaa. Ja mä en niin kuin sillä tavalla näe, että se oli ristiriidassa varsinaisesti sen enempää tämmöisen perinteisen projektin johtamisen kanssa kuin systems engineeringinkään kanssa. Se on vaan tavallaan vähän niin kuin erilainen tapa toimia, mutta sama niin kuin tavoite kaikessa ja ehkä se, että tehdään puhtaasti jollain agilella tai vesiputouksella, niin se ei ole niin kuin normimaailmassa realistista ja sitten taas tämä, eli se on aina jonkunlainen miksaus näistä ja sitten taas toi systems engineering on mun mielestä semmoinen työkalu, mikä sopii kyllä ihan näihin kaikkiin projektihallintamalleihin, mutta Riku voi kommentoida sieltä lisää, Riku näyttää viittaavan. Joo, kiitos Pekalle kysymyksestä. Tämä on sellainen kysymys, joka tulee usein vastaan, kun tämä ketteryys hän näyttää nyt olevan se trendi, tämänhetkisen trendisana ja taisi olla nyt tulevien projektipäivienkin teemana tämä ketteryys. Ja itse niin kuin suoraan sanoen hiukan ärsyttää tämä ketteryys-sanan viljely joka paikassa, mutta jos sillä tarkoitetaan nyt siis näitä perinteisiä ohjelmistopuolen Agile-manifestin mukaisia periaatteita, joita ehkä Pekka Luomajokikin niin kuin tarkoittaa tässä kysymyksessään, niin mun mielestä ne periaatteet on hyviä ja kannatettavia, ja itse mä ymmärrän, että se keskeinen periaate niin kuin Agile-menettelyissä on se iterointi, se nopea iterointi. Eli tehdään tämmöinen yksi tuotekehityskierros hyvin nopeasti ja saadaan siitä niiltä sidosryhmiltä, keskeisiltä sidosryhmiltä palaute. Ja se on tietysti se liittyy tähän kaikkeen, mitä tässä nyt ollaan keskusteltu siitä että me tiedetään, että me ollaan tekemässä niitä oikeita asioita. Ja mun mielestä se olisi niin kuin oikeastaan ideaalinen malli tehdä tuotekehitystä. Eli sehän on tämmöistä evoluution nopeuttamista, tämmöinen Agile-periaate. Tehdään nopeita kierroksia, opitaan, korjataan, tehdään uudestaan ja saadaan taas uudestaan palaute. Ja mitä useampia me pystytään näitä tämmöisiä evoluutiokierroksia tekemään jossain aikavälissä, niin sitä enemmän me opitaan siinä matkalla ja sitä enemmän me saadaan palautetta niiltä sidosryhmiltä. Et niin kun mielelläni näkisin tätä toteutettavan enemmän. Se haaste siinä tietysti on, että ohjelmistopuolella se todennäköisesti on mahdollista toteuttaa, kun se tuote on useimmiten nopeasti niin kuin semmoisessa kunnossa, että sitä voidaan sit saada se semmoinen versio, että joku voi sitä katsoa ja antaa sitä palautetta. Mutta sitten se haaste on niin kuin niillä projekteissa, jossa sen ohjelmiston lisäksi on sit sitä hardista ja on niitä ihmisiä ja on niitä prosesseja ja kaikkia muuta siinä mukana, niin kuin suurimmassa osassa projekteja on, että aika harvat projektithan on ihan puhtaasti softaprojekteja. Niin on sitten se, että millä tavalla me pystyttäisiin sitten tekemään riittävän nopeasti näitä iterointikierroksia. Ja se että käytännössähän se tarkoittaa sitä, että silloin se mitä me tuotetaan siinä, niin ei voi olla valmis ydinvoimalla tai proto-ydinvoimalla joka kerta, vaan silloin meidän täytyy tuottaa jotain niin kuin simuloimalla tai jollain muulla tavoilla niin kuin
tekemällä prototyyppejä, malleja niistä ominaisuuksista, että sitten niiden ihmisten on mahdollista päästä sitten, niiden sidosryhmien on mahdollista päästä sitä palautetta antamaan. Ja se onkin ehkä se ominaisuus, mitä me yritetään nyt niin kuin systems engineering puolella tuoda niin kuin tähän, että me pystyttäisiin myöskin tämmöisiin muihin kuin softaprojekteihin niin kuin tuottamaan tätä ajattelua. Ja meillä on omassa kurssivalikoimassa tämmöinen integrointikurssi, jossa me erityisesti mietitään sitä, että miten sen niin kuin ylhäältä alaspäin tulevan tämmöisen suunnittelunäkökulman lisäksi me saataisiin tämmöinen niin kuin alhaalta ylöspäin tuleva integrointinäkökulma, joka vastaisi siitä, että ne palaset saadaan loppujen lopuksi kasattua kokonaisuudeksi ja se kokonaisuus vastaisi siihen tarkoitukseen. Ja siinä olennaista olisi just miettiä, että miten mahdollisimman etupainotteisesti niin kuin se systems engineering periaate on, että millä työkaluilla, millä menetelmillä me päästäisiin tekemään sitten tämmöistä etupainotteista integrointia ja verifiointia, joka sitten olisi just sen yhden iterointikierroksen se palauteosuus. Ja tämä on varmaan se haaste, että sitä ei pystytä varmasti tekemään yhtä nopeasti kuin jossain ohjelmistopuolella, mutta että pystyttäisikö sillä tavalla kuitenkin saamaan sitä etukäteistä niin kuin palautetta, jolla me pystyttäisiin oppiin ja minimoimaan niitä riskejä jo siellä alkupäässä, niin tämä tämmöinen digital twin-ajatus mua itse ainakin kiehtoo, että jos me pystyttäisiin jo siinä tuotekehitysvaiheessa ainakin luomaan tämmöinen niin kuin järjestelmän ominaisuuksien tasolla, ei välttämättä niin kuin mikään CAD-malli, jossa olisi kaikki mekaniikat ja muut ominaisuudet siellä olemassa, vaan niin kuin se ylätason järjestelmämalli, jolla me pystyttäisiin sit simuloimaan näitä tiettyjä ominaisuuksia, saamaan jollain tavalla sitten niille sidosryhmille näkymään se, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaisi, jos me tehdään näin, että näyttääkö tämä hyvältä vai mitä tässä olisi vielä kehitettävää. Että itse kannatan Agilea niin kuin tämmöisenä Agile manifesto-menettelynä ilman muuta, ja jos vaan siihen suuntaan pystytään menemään, niin se olisi hyvä, ja systems engineering ei mitenkään poissulje erilaisia menettelyjä, ja yksi vahvuus ehkä siinä on, että me pystytään valitsemaan esimerkiksi eri osille meidän järjestelmäkokonaisuutta niin kuin erilaisia tuotekehitysmenetelmiä. Että jos meillä on semmoinen osuus, johon tämmöinen Agile sopii paremmin, niin me voidaan valita se ja sitten käyttää vaikka sitä vesiputousmallia sitten siellä muussa osassa sitä järjestelmää, joka ei välttämättä sitten onnistukaan niin Agile-menetelmien perusteella toimimaan, mutta tosiaan ketteryydestä on tullut vähän semmoinen muotisana tällä hetkellä, että kaiken pitää olla ketterää, mutta ei välttämättä niin kuin kerrota, että miten se ketteryys tapahtuu, pitää olla vaan kauhean dynaamista, ja tässä se ketteryys ei tarkoita ollenkaan sitä. Hyvä, kiitoksia Riku. Meillä alkaa aika loppua, mutta minä vielä pari pientä mainosta tähän loppuun. Eli jos tämä systems engineering -ajattelu kiinnostaa ja tämä keskustelu kenties lisäsi kiinnostusta, niin löytyy tämmöinen FinCEN LinkedIn-ryhmä, jossa keskustelua voi jatkaa. Tällä hetkellä täällä on Hannu ja Riku ansiokkaasti pitänyt keskustelua yllä, mutta tietenkin toivotaan, että tänne tulee lisää keskustelijoita ja saadaan aktiivista pohdintaa tämän aiheen ympärille. Sitten meillä on myös tällainen vaatimaton kotisivu FinCEN:llä, ja ehkä se, mikä täällä on niin kuin kiinnostavaa, niin täältä kohdassa toiminta, aikaisemmat seminaarit löytyy tällaisten vuotosten systems engineering -seminaarien aineistoja. Ja sitten meillä on tällainen Nordic Systems Engineering Tour vuosittain. Ja sen tämän vuoden tourin kohtalo on vähän vielä epäselvä tämän koronan takia, mutta jos tosiaan aihe kiinnostaa, niin siitäkin
kannattaa osallistua tähän seminaariin, kun se päätetään, koska järjestetään. Eli tässä nyt oikeastaan tämä tapahtuma, ja laittakaa ihmeessä tosiaan kommentteja siitä, että miten tämä online-homma teidän mielestä toimii ja minkälaisia aiheita toivotte jatkossa ja kuinka usein näitä olisi hyvä olla. Ja varmaan sittenkin, kun taas päästään kokoontumaan, niin tämä online mun näkemyksen mukaan ainakin jossain muodossa säilytetään, että onko sitten joka toinen tapahtuma onlineina ja joka toinen tapahtuma paikan päällä vai tehdäänkö niistä jonkinlainen yhdistelmä, niin se aika näyttää. Mutta kiitoksia nyt tällä erää puhujille ja kommentoijille ja kaikille osallistujille ja tietysti Timolle ja Ilselle järjestelyistä. Eli ei muuta kuin mukavaa kevään jatkoa ja kiitos ja moi. Joo, kiitos munkin puolesta. Kiitos. Niin, muistutan vielä, että video tulee jonkun ajan päästä tuonne YouTubeen ja sitten saatte palautekyselyn, jossa on nämä esitykset PDF:nä. Ja muistuttaisin vielä tulevista PRY-tilaisuuksista. Me ollaan nyt tässä poikkeustilanteessa järjestetty useampia webinaareja ja tässä on vielä ennen kesälomia tulossa muutama. Sieltä löytyy jo kalenterista ja sinne on tulossa lisääkin. Mutta kiitoksia kaikille.